tällaisista merellisistä maisemista tässä sitten lähdetään täältä Jurastsenin kämpingiltä Tujasta kohti Pärnyä ja Kämpin Konsen. Tämä oli erittäin mukava kokemus, voi sanoa, että yksi kivemmistä mitä on vuosia ollut. Ihan mahtava alue, mahtavat rannat ja mukavat kaikki nämä kämpingpaikat. Lähes kaikki autopaikat ihan kohtuullisen hyviä, jotkut jopa erinomaisia. Oli. Täytyy sanoa, että niin oli kivetykset ja kaikki valmiina ja käytiin puhistamassa ja vessat hoidettiin ja ihan kaikki. Siisteys ihan yksi luokkaa täällä. Sen minkä voi, tämä on ollut kyllä ihan täysviikonloppu. Vessa jo siivotaan koko ajan ja kaikki on ihan tip-topeen. Ei mitään valittamista. Ei ole. Ja kaikki tuntui viihtyvän, ketkä täällä oli, ei me olla ainoita. Tänne palataan. Näin nyt on. Nyt menen maksamaan. No käyhän matka, maksa. Sateisena päivänä sitten lähdetään jatkamaan matkaa ja huomi aukeaa. Joo. Tää seuraavaa paikkaa. Pitikö meidän ottaa tosta vähän vettä ja laskea? Joo, mä lasken tossa vedet. Niin sekin täällä on erinomaisesti hoidettu tässä. Pääsee niinku samalla paikkaa, ainakin meidän auton pystyy hoitamaan tässä. En mä sitten muiden autoista sano mitään. Tossa on toi kaivo aika hyvällä hollilla. Joo, kemsat on tyhjennetty ja karavaanari on sinne pienen jonon järjestänyt taakseen. Ja teidän tukkohan tässä ollaan. Tai niin kuin nörttikaravaani, teidän kukko muuta. Mm. Sekin on hyvä nimi. Katosta on erittäin hyvin hoidettu. Täältä ei maksamatta pois lähde. Ei. Joo. No, me ollaan maksettu, niin kuin meille. Siitä on kameran välvontaa. Ovet auki. Meillä on sellainen rekkarisysteemi, hyvä systeemi. Pitäis aueta, jos kun mennään ihan lähelle. 3-10 sekkaa. Kato, nyt aukesi. Yes, box. Oikein hyvä systeemi. Sitä te näette kaikki, ketkä ette ole täällä käynyt, että tää kylä, mikä tässä on ihan kupeessa, niin se on ihan tässä. Olisiko sinne 500 metriä, 600 metriä tuolta alueelta? Ei ole pitkä matka. Puoli kilsaa, ei yhtään pitempi. Olin kattovina, niin se ei ole kerran. Se on totta, se kylä on tässä sitten vasemmalle jää. Aarissa on ihan hyvä ja edullinen ruoka ja kaupasta saa pikkusta, että suuremmat ostokset sitten tekee vähän isommassa kaupassa, mutta tästä vasempaa. Joo. Niin, kaupassa kattelin, että siellä voi olla tuoreet leivonnaiset. Jatka ajoa 2,5 kilometriä, kunnes tie päättyy. Ja käänny sitten vasemmalle. Joo. No, joo, sieltähän me tultiin. Tossa on, se on vasemmalla sit se kauppa ja ravintola. Kauppa ja ravintola. Ravintolassa syötiin hyvät pihvit ja ei mitään moittimista niissäkään. Nyt aletaan ohittelee, että on viehättävä kylä tää Tuja tässä. Ja tyypilliseen tapaan, niin kuin on jo moneen kertaan tullut todettua, että se toistaa itseään, mutta tämä on erittäin siistiä, niin kuin kaikkialla Virossa tai Baltiassa. Siinä on muuten toinen kauppa. Niin oli, joo, se on vähän semmoinen kioskimainen. Täällä on muuten kaksi kauppaa. Veikkalsi ja sitten toi toinen. Eikä kuin Svetsiä tässä välissä vielä. Hiittä kymppiä, että sit kannattaa. Svetupekki, kun jokin on siinäkin menee. Joo. No, oja sekin oli enemmän kuin jokin, mut niin ne merikkaa täällä. Superalko 14 kilometriä ainutsissa. Sinnehän mekin sihtaamme monien muiden tapaa. Mutta nykyisin ostetaan huomattavasti vähemmän kuin jokunen vuosi sitten vielä. Ei ole enää mainittu. Se on 50.
siinä kylällä kirkko. Tässäkin taas on tosiaan hyvin puhdasta liinistä tämä kaikki, mitä on. Ei ole paljon soittaa. Lehtiä nyt on jo tippunut näköjään puista. Joo, syksy tulee. Muuten on hienoja nuo kukkaistutukset täällä ananasilla. Täällä ne osaa tehdä. No, meillä on liikennevalotkin tässä sitten. Joo, onko asia tietyä menossa? Siinä on tommonen komea jokimaisema. Ja kirkkokin tulee tuolla sitten vastaan. Pitikö sun tankata? Tankaan taas tosta, mä sattuisin siitä saamaan. Jos tästä saa LPG-kaasuakin, mutta katsotaan. Eikö se täyttänyt jo kaasu? Mulla on se pienempi pullo täyttämättä. Ai joo. Tarviiks D-tä? Ei vielä tarvitse. Ah, ja näitäs kyllä tätä kaasu. Se voi olla siinä aina, että siis on se maailmalta. No katsotaan. Ei täällä ole. Ei oo. Niin tarkoitatko sä se Hollannin pullo? Ei se 5 kilon pullo, saadaan varapullo siitä. Aivan. Saa sen sitten. Jos syksyn lähtee vaikka johonkin sellaiseen paikkaan, missä menee enemmän. Joo, mä taas saapun tähän aina. Superalkohan siellä jo lukee. Joo. Siinähän se rapido. Naapureiden rapido on siinä. Mä kerkis vähän nopeammin. Paremmat tiet. Mä en siinä alkomarketkin. Avaudut. Kyllä ne aikamoisia satsia noilla ihmisillä on sitä alkomahoolia, kun ne tankkaa autoissa. Kyllä. Otetaan vetässä. Käänny oikealle tielle ja Zajela ja käänny sitten seuraavaksi. Joo, me vaan. Vielä. Voit mennä niin kuin rengas osuu, niin. Stop. Siinä kohtaa. Joo, nyt on tässä sitten. Joo, tällainen. Mukavuuslaitoshan se sitten täällä minua odottaa. Pääsen vähän sitten nauttimaan noista halvoista tuotteista täällä. Katsotaan nyt, onko ne halpoja vai kalliita. Enpä sitten paljon enempää tätä kuvaile. Tämähän on tätä samaa hyllytolkulla, käytävä tolkulla tätä juomaa, joka saa monet jopa sitä nautittua, niin kuvittelemaan, että on hyvä laulamaan ja ehkä kenties tanssimaakin. Ei, siinähän tulee oikein laatikko tolkulla näitä juomia vastaan. Joo, täällähän se on sitten olutosasto ja siideriosasto. Valtavasti on tavaraa täällä. Eli se laitetaan hyllyihin. Jaha, minähän sitten pääsen täältä pois. Tuossahan nuo on sitten meitsi juo.
No, nyt lähdetään sitten tästä Superalkosta Ainotsista ja siinähän kävi se Lassinen homma, että ei pitänyt noin paljon ostaa, mutta halpuus houkutteli. Joo, totta. Tuli ostettua vähän enemmän, sitten kaikennäköisiä pikkusidukoita ja mitähän siinä oli, jotain muuta juomia. Mutta ihan kokeeksi vaan yhden pullon, kaksi pulloa jotakin ja sillä tavalla niin pääsee vähän maistelemaan. Ehkä siinä on sitten kolme laatikkoa oli vaan meikäläisen ollut. No mä otin lonkeron ja vähän viinejä ja kavaa ja yhden viinipullon vien kukukan kastelijalle. Joo, ja minä ostin sitten noita mansikkasiniä ja kaksi pulloa sitten sellaisen aissinin, mitä en tiedä mitä se on, mutta sehän selviää sitten kun maistellaan. Mennäänkö minkä tonne päin? Joo. 65 kilometriä tästä on Konsee vielä. No, me käydään Maksimas vielä. Että... Joo, no yhdessä kaupassa käydään vielä. Joo. Pitää tuo ruokapuolikin hoitaa, kun nyt on tuo juomapuoli kunnossa. Joo. Tässä oli ennen toi viinakauppa. Niin oli, se on joo. Loppunut. Ja vanha raja on tässä. Tai nykyinenkin raja, mihinkä se siitä raja muuttuu. Mutta tässä oli ennen partionpisto. Siinä nyt tekin näköjään rajavartioita. Kyllä. Siirrytään tästä sitten pikkuhiljaa tuonne Eestin puolelle, eli nyt ollaan Virossa. Joo. Onkohan tässä sitten tässä vanhalla bussiasemalla, mikä tämä nyt on sitten ollutkin, jotain alkomyyntiä. Pikkasen ehkä, en tiedä. Tuossa oli ainakin se kahvila ja hostelli. Sen voi täällä sitten todeta kans samaa hengenvetoa tässä, että ilmeisesti noissa on pankit nyt olemassa ja jokainen olutlaatikko, niin se on 2,40 € pantteja ja niin. 10 laatikkoa ostaa, niin se on 24 €. Että niin katsotaan, kerentääkö myöviä tuosta tukkinen kanssa. Siellä on kyllä tulossa. En mä lähden, kun mä näen hyvin sen, että siitä meillä on mahdollisuus päästä. Joo. Siellä oli vastaan tuli, että mä näin sen jo tuon kautta. Tässä ne tulee. Kovasti saa töitä tehdä. Siihen väliin on pakko itse tunkea. Mä kerran täytä. Yhdeksääkymppiä tässä saa vaan ajaakin. Joo. Joo, ei sit oo paha. Joo, se näytti, nyt pitää mennä. Se oli kohtelias kaveri. Se on nokki. Sun on sitten kiitettävä. Se on kiitettävä, kunhan nyt päästään ohi. No nyt meidän täytyy kyllä ajaa sitten reilu. Siellä alkaa olemaan kanssa sitten näitä erilaisia leirintäpaikkoja tässä matkan varrella. Monenmoista. Joo. Kohvikkipaikka siinä. Siinä on joskus vissiin huoneita. Joo, ja siinä on tuo leipäkauppa. Akari Baud. Leipäkauppa. Pärjyn saavuttaa. Joo. Siinä on ruokapio. Se on vieläkin toi sama. Kioski, kahvila. Jaha, ollaan kohta jo Maksiman kohdalla. No, vaan sitten kauppamaja tulee ensin. Tuossa tuo Hyperdimikki. No, viedään Vakko sellaiseen kauppaan, mihin se tykkää mennä. Ihan sama, en mitään välyttömiä nyt osta kuitenkaan. Aina tulee vähän niinku... Ollaan me tossa rimissäkin täällä. Joo, no mennään nyt tonne Maksimaan.
jotenkin siellä, en tiedä sit onko se enää samallaan kuin ennen, mutta helpompi, helpompi löytää. Tässäpä tämä on. Se on täys. Maksima risteys. Vihreä talompi on vielä paikalla. On. Aha, tässä on tälle. Mihin sä hän haluu jättää? Katsotaan nyt mihin mä saan jätettyä. Emmi hotelli on edelleen esiin. On. Mähän voin tiputtaa sun toven eteen ja katsoa itsellesi parkkipaikan täällä kauempaa vaikka. Tossa voi olla lähellä, että mä saan. Jää oikealle tielle tien ja käänny sitten seuraavalle tielle oikealle. Tohon mä pääsin. Joo, sä pääset siihen. Nyt kävi enemmän onnea kuin ymmärrystä tällä kertaa taas. Näin se onnistuu. Joo, mene sinä sinkkaan. Joo, mä otan tuot sen yhden kanssa. Nyt on konsessa sen verran hyvin tilaa, että saatiin ihan valita. Tonne taakse on sitten tullut noita taloja ja tuohon rakennetaan lisää. Mutta paikat täällä on suunnilleen säilynyt. Paikkaluku samana.